kepu pettää aina ja kokoomus joka kerta, ja niinhän se kävi tässäkin, että mä en kannata tätä lakiesitystä. Biologiaa ei voi muuttaa. Biologisia sukupuolia on kaksi. Mies ja nainen. Valtio saa sanoa ihmiselle, että sinä et saa saada lapsia. Teidän ryhmä ei saa saada lapsia. Mä kannatan nykykäytäntöä. Se on Suomessa täysin laillista ja siihen on hyvät perustelut. Mitä jos valtio sanoisi sulle, että sä et saada lapsia? Jos haluat olla oma itsesi jollain tavalla papereissa. Ei mies voi synnyttää. Se on vain biologinen fakta. No mutta mieshän voidaan steriloida. Jos sulta vaadittaisiin, valtio, hallitus tulisi sanomaan, että nyt sut pitää steriloida. Ei pakko steriloitu tämän takia ketään. Ei ole, mutta on vaadittu hormonihoito ja on vaadittu se lääketieteelle. Mitä seuraavaksi saa muuttaa? Että olenko minä seuraavaksi? Voinko minä olla punainen, keltainen, musta? Höpö, no aivan seuraavaksi, eri kun musta asia, vaan tuntuu ihmisen... siltä. Hei, se on ihmisen tärkein asia. Ei voi mennä määräilemään valtioon. Mies ja tämä on mun mielestä järkevä ajatus myös. Me uskotaan vapauteen, me uskotaan yksilöihin. Tästä ollaan eri mieltä. Sä et usko vapauteen ja yksilöihin. Uskon. Siis. Ja uskon, mä uskon biologiaan, enkä siihen, että valtio voi määrätä sukupuolta. Hei, palataan. Se määräytyy syntymässä. Valtio ei voi määrätä ihmisen oikeutta saada lapsia. Se on niin kuin Kiinan yhden lapsen politiikka. Ei meillä Suomessa toimi. Hyvä jälkiviikko.